29. 29. U restoranu 1. Ravintolassa 1. Da li je stol slobodan? Onko tämä pöytä vapaa? Molim vas, htjela bih jelovnik. Haluaisin ruokalistan, kiitos. Što možete preporučiti? Mitä voitte suositella? Rado bih pivo. Haluaisin oluen. Rado bih mineralnu vodu. Haluaisin kivennäisveden. Rado bih sok od naranče. Haluaisin appelsiinimehun. Rado bih kavu. Haluaisin kahvin. Rado bih kavu s mlijekom. Haluaisin kahvin maidolla. Sa šećerom, molim. Sokerilla, kiitos. Htjela bih čaj. Haluaisin teen. Htjela bih čaj sa limunom. Haluaisin teen sitruunalla. Htjela bih čaj sa mlijekom. Haluaisin teen maidolla. Imate li cigarete? Onko teillä tupakkaa? Imate li pepeljaru? Onko teillä tuhkakuppia? Imate li vatre? Onko teillä tulta? Nedostaje mi vilica. Minulta puuttuu haarukka. Nedostaje mi nož. Minulta puuttuu veitsi. Nedostaje mi žlica. Minulta puuttuu lusikka.